Joo, eli tässä on haketta peräkärryllinen tai kottikärryllinen 3 peräkärryllisestä tehty mössöä ja pensaikot saa tämmöisellä tehokkaalla leikkurilla nurin ja jos on isompaa puustoa, niin sitten toisenlainen raivausterä kautta moottorisahaa, teleskooppisahaa ja sitten vaan hakkurilla kasaan. Eli tää on aina vaihtoehto kaatopaikka viennille. Eli jos ajattelee, että 3 peräkärryllistä tulisi vaikka oksistoa niin ja pusikkoa, niin sitten saa tämmöisen 20 laatikkoa niin kuin mössöä istutuksille. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com ja nautitaan suvesta. Viikonloppuna onkin sitten vähän takatalvea pakkasen puolella, mutta kaunista aprillipäivää 2025 se on moro. Käteisellä edetään kohteissa ja tilaukset talonmiespalvelu@gmail.com.